yleensä kun menee kuntosalille, niin näkee, että toi säädin on laitettu 10 ja muuta. Et mäkin oon iso kaveri, niin jos mä soudan 500 metriä, niin mulla on 7-8 välillä se. Et sit kun on aika paljon pienempiä, ketkä vetää 10, niin se ei ole oikein taloudellisesti hyvä. Jos sä vedät isoilla kierroksilla nopeat vetoa, niin sit se voi olla korkeammalla. Mutta sitten jos sä teet voimakkaampaa ja harvaa vetoa, niin sitten toi säädi ja drag factori pitää olla vähän matalampi. Niin kun meidän tahtotila on se, että se vauhtipyörä on koko ajan kiihtyvässä asemassa, koska sitten jos se drag factor on liian korkealla ja vedot ei ole tarpeeksi nopeita, niin joka vedolla se on kerkenyt hyyhtymään ja sitten se joka veto on paljon raskaampaa. Ja sitten kun lähdetään soutamaan, niin mielellään jotkut trikot tai muuta. Sitten tänne penkin alle voi laittaa joku liukuaistemattoa tai muuta. Mä itse käytän niissä. Tai sitten laittaa housuihin jotain jarruainetta, niin ei lipsahda tuohon kylmälle teräskiskolle, vaikka se välillä ihan hyvää tekeekin. Ja sitten se, miten mä lähden soutamaan, niin isoimmat virheet yleensä on se, että olkapäät on tuolla ylhäällä. Eli vedetään olkapäät alas, aktivoidaan latsit ja sitten ote on sellainen rento. Vaikka vedetäänkin kovia vetoja, niin meidän ei tarvitse puristaa sitä ihan hirveästi.